Neljäs ryhmä, neljäs kategoria verbejä on taas sellainen ryhmä, sellainen kategoria, sellainen verbityyppi, jossa on monta varianttia. Aina sanakirjamuodon, sen perusmuodon lopussa sanakirjassa on joku ta tai tä. Ta tai tä, mutta ennen ta tä on joku vokaali. Ja se vokaali voi olla o, ö, a, ä, u tai y. Tämä tässä on vokaalin merkki. Ota, ötä, ata, ätä, uta, ytä on siellä sanakirjassa. Tämä näkyy nyt vähän huonosti, mutta tässä lukee haluta, haluta. Ja huomaa, että täällä lopussa on uta. Voi olla myös ytä, ata, ätä, ota, ötä. Nyt sieltä menee pois tämä punainen osa, kaksi kirjainta. TA tai TÄ menee pois. Tämä on vähän siirtynyt. TA menee pois. Plus tulee extra A tai extra Ä. Katso kaikissa persoonissa. Ja myös negatiivisessa muodossa on tämä extra A. Se voi olla myös Ä. Extra A, extra Ä. Ja sitten tulee persona. Kaksi kirjainta. Ta, tä, pois. Plus extra A tai extra Ä. Plus persona. Haluta. Ta menee pois. Plus A. Minä haluan makkaraa. Sinä haluat kahvia. Hän haluaa paljon rahaa. Me haluamme uuden asunnon. Uuden kodin. Te haluatte vettä. He haluavat mennä tauolle. Negatiivinen muoto. Ei verbi muuttuu persoonissa. Minä en, sinä et, hän ei. Me emme, te et. He eivät. Ja halua on aina sama. Halua, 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 halua. Se on aina sama. Vain n pois. Tulee tämä vartalo. Mitä sinä haluat? Mitä sinä haluat? Minä haluan uuden mikrofoni. Tämä on huono. En halua tätä mikrofonia enää. Täällä on vähän lisää verbejä. Ja otetaan täältä lappu. Mitä hän tekee? On ahkera nainen. Siivota, ta menee pois, plus extra a.
Hän siivoaa. Mitä sinä teet? Minä siivoan. Mikä minä? Minä siivoan. Täällä on kaksi poikaa. Mitä he tekevät? Verbi on pelata. Ta menee pois. Täällä on a, lopussa tulee ekstra a. He pelata pois plus ekstra a. He pelaavat jalkapalloa. Mitä sinä teet? Minä pelaan jalkapalloa. Harjata tai kammata. Otetaan tämä harjata. Minä aamulla, minä harjata. Ta menee pois. Plus a, n. Minä harjaan tukkaa. Minä harjaan tukkaa. Mitä tämä poika tekee? Hän harjaa tukkaa. Hän harjaa tukkaa. Täällä on toinen poika. Ja hän tekee remonttia maljakolle. Sinä otat täältä tämän TA pois. Hän korjata pois plus ekstra A. Oho. Korjaa. Hän korjaa. Laitetaan vaikka ruukkua. Mitä sinä teet? Minä korjaan ruukkua. En korjaa, koska en ole hyvä korjaaja. Ja tässä on samppanjapullo, kuohuviinipullo. Mitä hän tekee? Ta menee pois. Hän ava plus ekstra a. Hän avaa. Hän avaa samppanjan. Mitä sinä teet? Minä ava plus ekstra a, n. Noin. Hyvä.